Joo. Kyllä. Otin sen pitkän rimpsun pois ja tämä on kätevä tämä lenkki. Kun minä pistän siihen sormen ja sitten roikotan ja sitten on kepin kahvaa vasten, niin jo vain kulkee pullo mukana. Joo. Kyllä, se on nyt testattu sitten äsken, kun tulin tuolta sohvalta. Tätä voi käyttää semmoisena stressileluna sitten tällä lailla näin. Joo. Joo. Tämä on hyvä tämä lenkki. Se mahtuu sormen tuosta, kun mä sitten otan kiinni ja kepin kahvaa vasten, niin vot. Ei muuta kuin siitä vaan. Joo. Kylläpäs teillä haisee etiikka. Kolmas kierros on menossa tiskialtaan hajulokkojen putsauksessa. Sootaan ja etiikkaa sitten. Joo. Kyllä. Eiköhän ne nyt ole sieltä auennut, että voi sitten lopettaa sen läkreämisen taas. Kun viihtis tiukempaan, sen pitää röörit auki, niin ei ole tämmöistä haisuseremoniata pidettävä. Oi voi, siinä on sitä soutoa. Sitten fairia. Jotkut suosittelee fairiakin, että se irrottaa rasvaa. Mikäpä ettei. Se on aika pitkä historia tuolla fairullakin. Vanha tuotemerkki, joo. Kyllä. Oh. Suottapänikkä jäi vähän väärään asentoon, mutta olkoon. Joo. Ruvetaanpa sitten kasattamaan tätä päivän tapahtuman ketjua. Ja... Joo. Sitten taas pääsee sänkyyn, niin siinähän sitä onkin tälle päivälle. Joo, no niin. Että sillä lailla. Näkemiin.